Ja päivä uusi. Lego kostiet ilmatol yöllä taas. Oh. No niin, lähdetäänpä pystyttelleen taloon. Jaa, asiakas haluaa kääntöpyöriä. 4 pisteestä harjalta nosto, niin yleensä se on vedetty liinoilla ja sakkeleilla, niin se kyllä hakee paikkansa, mutta sitten siinä on vissiin joku lippa, että se pitää vetää erikseen toilta puolella, kun se on epätasapainossa. No, katsotaan. Otetaan nyt nuo kääntöpyörätkin mukaan, mutta no, joo. Revitään tähän nosturin päälle, niin joo. Katto pitäisi saada käännettyä tuonne metään puolelle ja puita ees ja kaikki. En tiedä miten, no pitääkö ottaa itse hinkata tuonne jonnekin, että mahtuu hiiopilla vielä. Pikkusen piti ottaa reunaa joo ja tänne mullan puolelle, mutta kyllä se siinä. Laitetaanhan puomia ja siinä on nuo kääntöpyörät ja tuommoinen katto. Tuolta pitäisi keulailla tuolta mahtua tuonne ja hiiopila sitten tuolta tuonne asti. Nyt keula ihan tuonne kiinni melkein. No kyllä näin ikinä viritellyt kattoa, mutta kerta se on ensimmäinen. 9 tonnia oli arvioitu paino, mutta saapa nähdä. Riittääkö mulla edes puo? Joo, eli harjalta 4. Sitten on toiset ketjut ja räikkäliinat sitten tuonne toiselle puolelle. Siellä on painoa niin paljon täällä, että tuonne laitetaan. Ja sitten vielä tuonne nurkkaan, sielläkin on enemmän painoa. Siinä vaan saa olla aika paljon puomia. Saa sitten katoa vielä paikalleen. Ei oikein pysty kuvaan tällä normaalisti, niin aina pakko ottaa tämä laajakuva, että näkee jotakin. Paljonko liinat kestää? Yksi liina. Se on 2,4 tonnia nuo keltaiset hirtol. Ne on nyt hirtolla. Niin. Pitääkö ottaa? Rupeaa jo menee vähän niinkö yli. Kannattaa lähteä nostamaankin tää. Ei se sano vielä mitään. Rajat tulee vastaan. Niin. Ja laitetaan nuo liinat uuksi. Niin. Joo, ei vaihdetaanpa vähän liinoja ja tämmösiä. On se vähän painavaa. No niin, nostettiin tuo katto tosiaan syrjään. Pikkusen joutui vielä vekslaanuta. Tää on aika iso katto. 9 tonnia, niin 13 paino. Mutta lähti se sieltä ilman. Joo, että pikkunen painovirhe. Tuo on vähän keveeni tuo jalaka, mutta eipä se mitään. Ootellaan, että saa hiioppi seinät pystyyn. Se on mukava suoraan aurinkoa vasten, mutta onneksi on nämä suojat täällä. Vähän eilistä pizzaa naamaa ja taas jaksaa. Hyvinhän tänne mahtuu. Siinä on melko massiivinen tuolla tuo olohuoneen rakennelma, niin siinä on paljon painoa. Ei ehtinyt syömään pizzaa, kun tuli hakkeen ruualle. Tuommoiset makkara perunamuusi systeemit tarjosi tässä. Nyt on kyllä mahaa tää. Joo, kahvikin jäi kylmäksi. Siellä lähti seinä menemään paikalle. Vaikka se tuo näyttää 0 painetta, tai no jo 13,5 metrissä näytti 0 painetta, niin
On se tämä jalka kumminkin maassa, että ei heilu. Joo, nui se piti ottaa. 4 on tuossa harjalla. 2 tuolla. Jolla sitten tasaatti, niin nyt se on ihan täysin vaateris. Onhan se kuuma tuolla. Pakko se on laittaa kääntiin tää kone. Oho. Pakko laittaa kone kääntiin, että saa ilmasta päin. Siinä ne rupia kohta seinät olemaan, niin laitetaan katto päähän. Sehän alkaa olla kattua vain valmis. Hioppi jo jouttaakin lähteen tuosta. Laitetaanhan katto paikalle. Siellä on tommoset ohjari systeemit tuossa kulumissa. Toivotaan, että se menee sinne. Ilman suurempia ongelmia. No niin, siinähän se alkaa olla. Pikkusen vielä suoristella seiniä ja laskea alas asti, mutta paikallaan on. Pari kertaa kun näitä on koonnut näitä taloja ja näin, niin silloin kun se on just joku yksi kuluma tuolla kohdillaan, niin ei kannata enää nostattaa sitä, kun on 200 kiloa vasta painoa, niin jos se on pikkusen puoli senttiä pinossa, niin kangella käy vääntää. Ei kannata nosturilla ruveta puolta senttiä. Mutta joo, ei tässä ole mitään. Hitaasti lasketellaan alaspäin. Saa seinät suoriksi. No niin, hallilla ja tämä kelan nuo liinat. Aivan helvetisti liinoja ja räikkiä tuosta lainassa tuosta Hiiopista. No pyörät nakata tuolta alaa. Joo, aamulla pitää olla jo 6 yhdellä tuimalla, mutta siellä ei voi kuvata, kun on vissiin niin erikoinen työmaa. En tiedä. Mutta joo, kyllä tämä nyt riittää. Pitää nuunakella pois tuolta. No niin, kello on taas yli 6. Ja huomenna tosiaan pitää olla jo 6 työmaalla. Niin saapa nähdä, kuinka myöhään ne tekee huomenna. Mutta joo, eipä sitä tänään jaksa taas kotona mitään. Suihkusajat nukkumaan. Ja tästä nuo pizzat pitää jäädä. No niin, tai ei siinä mitään. Katsotaanpa taas.